päivällä nävyt. Niin, mutta kun vähänkin hämärä, niin kyllä se... Mutta se ei nyt tämän tuon lumen läpi, se ei jaksa kuitenkaan. No, oh. Onko korkkipaikka? Panepa pikkusen tänne. Varosta korkki. Pane vaan vielä. Vielä. Hukkaa vaan vielä. Kappala siinä. Eiköhän se nyt puhuisi. Täällä kuitenkin pysyy niin nämä kelit vielä jatkuu. Ja alkoi tuuli asettumaan, kun tuolla ei tullut enää yhtä. Jaa. Tässä vielä tuuli. Tässä kännykkä lupasi kyllä 7 metriä sekunnissa etelätuuli. Jaa. Kilowattia. Vasta. Niin on. Älä katsomaan sillä, että valo menee eri. Se riittää tuo hirveän naru. Kyllä se siitä näkyy. Laita takapäin näyttä sen silloin. Onko ihan kesken? On se siinä. Sehän voi vielä sammuttaa. Itse kun olet säätänyt. Kato nyt sä oot täältä. Tässähän näin paljon kestää. Näin täällä heittää. Siinäkö? Hyvin kyllä näkyy ainakin tässä. Mene. Heippa! Jaha. Näkyykö se siellä missä? Minä näkyykö? Olavi koko ajan ohjailee sitä. Niin, tietenkin. Niinpä tietenkin. Sä oot kiinni. Ja mitään kiinni. Raakapeli ranualta. Siinä. No niin. No niin. Tuli. Olavi, eikä tuo näjekö tuo valo on päällä, että tuliko vai ei? Joo. Hyvin kyllä tuli kohdalleen. Ja... Ei se kyllä tullut, kun se ei tullut suoraan aveen. No, ja puoli metriä sivussa. Oli se tuossa reunalla, mutta se ei vaan tullut ylös.
avannolla. Joo. Onko kylmä? Ei, tässä voi kyllä. Eikö kiehisiä tarvii muuta? Ei. Jaa. Onko se hyvää terva? Ei tarvitse kahta kairaa, kun vastaa vaan terä. Vielä kevät niin pitkällä vielä, että se tulisi aina jäälle, niin se puhdistus itsestä. Joo, siellä on tosiaan valmiit narut siellä, joko sinä kerroitkin ihan siitä. Joo, kerro ja sitten tehdään tuollaisen vehen, jolla tehdään sitten se loma. Joo. Narua tulee. Tämmönen naru, kun menee aventoon tuossa. Maailman kaikennäköisiä solmuja tuossa narussa. Nehän tarttuu aina kiinni. Mutta kun me pannaan tässä putkesta läpi, ei tarvu ikinä kiinni. Joo. Kato, se menee tuonne jään alle tuo pää. Joo, justiin. Aika hyvä sitten. No niin, jokohan se olisi siellä saanut kaikki tehtyä. Se varmasti on. No niin, nyt sitä lähdet. Jaha. Eikä vetoköyttä. Sinne utuuden ilman, että se Juhakin katoaa tuonne tuollaiseen, kun vähän sitä savua. Niin ei mennyt tuossakaan erottaa, kun se ajoi tänne päin, että missä se oikein menee. On siinä kuitenkin, kun 600 metriä on tuota matkaa, niin siihen tulee sitä vastustakin jo aika lailla. Aika paljon joo. Ihan ohut naru ei tietenkään kärsi olla. Ja nyt sitten... Sitten tulee... Tässä on onko tällä... Mikä se tämän nimitys? No se pitää kato naruja vähän erillään. Joo. Ei siinä sen kummin. No sama se on vähän tuollakin tarkoitus. Niin on. Joo, just ettei mene ristiin. Jos se menee näin, niin se on apajapila. Niin. Se kato näin. Minä en tiedä kummalle puolelle se menee. Niin, joo. Joo, että se ei narut vaan mene niinku ristiin. Mä nyt vetäisin tästä rajusti, niin se tiesin kumpaa puolta.
No niin, just ei tiedä. Teillä on semmonen merkinantosysteemi. No niin, se lähtee nyt jään alle. Ja... Vähän aikaa odotetaan, että ne kiristyy. Sinne meni toisen puolen levitykseen. Tässä on se salainen merkki. Aika huippukeli näin kuvauksen kunnia. Se on aamulla vähän sumuus on. Joo, se on jännä semmoista häkärää. Tuossa mäkin katsoin, että mihin sinä katosit, kun semmoista sumuhäkärää, niin näyttää, että ei sinuakaan näkynyt tässä, kun kelkan savua vielä, niin katos mies kummasti. Joo, se kela, niin Ropponenhan käytti sitä, se käyttää vieläkin sitä. Joo, sehän käyttää tuolla Nostinen. Niin nostia varmaan. Niin sitä, joo. Sillähän ei oo rumpu. Ne oli hyvät lasit, mitkä tuli nuoton. Jaa. Me eikä hoksannut ottaa matkaa. Sieltä Nangonvuonolta tuli aurinkolasit nuoton perään. Se oli kyllä melko savessa, mutta... Ne on saattanut jonkun ruumiin, joka on hukkunut Nangonvuonolle sen aurinko. Älä puhu mitään. Niin minä kyllä kiskikoneen heti. Se pestuu. Saa sitä harsittua. Joo. Tuohan peittää jo. Tähän on tottunut tähän hommaan. Tuonne polttoni jäi. Jaha, sinnekö se perä lipsähti? Sinne meni. No niin, eli nyt on... Missähän asti nyt on menossa tällä hetkellä levitteet? Auringon kohdalla tuo. Tuolla. Toinen Siellä on jo jäljen tuo. Siellä ne levittäjät kiskottaa sitä. Ja tässä tarvitaan monenlaista tekniikkaa. Ja ollaan vasta puolivälissä hommaa, tai alkuvaiheessa vasta. Eihän siinä saisi olla yhtään sun. Eihän saisi, mutta sakisin tulla. No niin, lähdetäänpäs ruokatunnille. Siinä oli se 600 metriä. Ei mennyt kauan. Oli toinen tarkoitus tällä koneella. Vielä on se kolmas, kun pannaan tuo 10 tuohon siinä yhdessä vaiheessa. Sitten pannaan nuo muoviputket lopussa siihen, se nuotta tulee niiden muoviputkien kautta, että se väliverkko ei tule liian aikaisin tänne. Nyt se estää kaikki kalat tuonne perään se väliverkko. Joo, se väliverkko niin ohjaa. Siinä nyt ohjaa tavallaan. Joo. Kalat siellä loppuun. Ja sitten se tulee, kun se peräsuuköysi tulee, niin se tulee tänne se väliverkko matkassa ja ne on siellä perässä. Tämä pikkukohta saari. Niin tuo. Joo, tämä saari tässä. Me ollaan ihan tässä Niin, joo. tuossa. 22 metriä on tuo. Tuossa on 26 metriä. Joo, ja tuo Laattianiemi on tuo niemi tuossa. Eli se tulee täältä tuo meidän nosti tai laskuavanto jossakin tässä 600.
Tuosta on levitynkelkat 20 metrin päässä noista ja tulee nuo kapulat, jotka pitää köysiä erillään. Hyvin kohtuullisen matkan päässä niitä ja samoin siihen Nangivuodolle siitä ei ole pitkä aivan kohtalaisen matkan päässä. Täällä Inarijärvellä nämä etäisyydet on valtavan suuria tuonne kauemmas järvelle. Tästä kato, tämä väli, tämmönen on jäänpaksuus. Muikulta näyttää. Tuollaiseen 20-milliseen tarttuu. Vai onko tämä jo tihiä? Tuo turpavärkki on erilainen. Muikulla on kato näin pitkä tämä alanen. Ja sitten se on kirkkaampi yleensä. Tässä on niinku muikulla on se suomo on niinku herkemmässä ja se on kirkkaampi muikku. Mutta niinku äkkiseltään aika lähellä kuitenkin toisiaan. Vähän oli kyllä silmiä, onko täällä mitään paljon? Niin hetkinen, onko tämä jo 10 milli? On. Eli tämä on nyt jo sitä perää tiheää. Kyllä. Ja kovin paljon sinne ei jää, kun se kulkee ihan tuossa jään alla tämä. Niin sinne pohjan ja sen alapaulan väliin jää semmoinen... No se reikä muistuu. No niin. Oho, on. Mutta Sammut. kato, onhan siellä vielä se jatkuu tuo perä. On. Ja muista missä se On reikä. siellä se 115. Muistako Erno missä se reikä? Ei. Niin, tosiaan se. Paha. Se reikä, olisiko se... Katoko pistää? Kesä, onko nuo kesä vai? Katos aika paljon tuota pieni. Tuollakin vielä nyt. Joo. Onko siellä loppujen lopuksi paljon? Arvelin 50. Nyt semmoisen kohtuullisen, Joo, en ota kauhean isoa. Ropposellekin vähän. Vai ei iso, 10 kiloa tuosta. heti nappas. Otetaan joo se Sari on vaan vihainen, jos mä otan liikaa. Siinä on Joo. paljon. Tämmönen on sopiva. Tuliko nytkin vähän reilusti? Tuo on vielä vähän jo. Kuinka täynnä se
4,5 ei kuule viiteellä. 50 kiloa. Aika lähellä. Oliko se taimenen? On. Kato. Taimen saatiin tuosta. Näyttää. Että 50 aika tarkka. Joo, pikkusen vaatimattomaksi. Kuka se alimman veikkas? Muikut ei vaan ollut parveutunut. Nyt huomaatte kuinka ne menee, että isot tulee tähän pintaan. Apajassa tuolla länsipuolella oli tämmöistä myös. Niin, että se oli ihan vallan tällaista. No oliko sinä juuri yhtään pientä? Hyvin vähän. Joo. Se vaihtelee. Joo, eri apajissa. No mitä tuosta keskeltä sitten? Siitä tuli kas vähän niinku tämmöistä. Ehkä vähän Joo. enemmän. Joo. No sitten taas kallioapaja, niin siitä tulee tosi paljon sitä pientä. Se on aika jännä. Tästä on 5 kilometriä ehkä siihen kallioapajaan, niin siinä on ihan erilainen koostumus. Ja sitten kun mennään Nanguvuonon puolelle, sieltä tulee siika. Et tässä ei ole siikaa juuri, että tässä on älyttömän vähän, niin kuin muutamia reeskoja, pohjesian poikasia, mutta 95% on ainakin muikkua tuosta. Niin sitten kun mennään Nanguvuonolle, niin siellä on yli puolet on siikaa. Se on niin jännästi, vaikka on niin kuin lähellä toisia nämä alueet, niin kuitenkin erilainen koostumus. Iso muikku 8 euroa. Sitten on pienempi muikku. Kauhalla laitettuna on 7 euroa. Tässä iso. Joo. Eilen Jokisuulta on saatu nämä. Kuhahan se ne pyyki sieltä. Nyt siinä on kilo. Mitä sinä olisit halunnut tästä vielä? No neulamuikkuja. Neulamuikkuja. Pannaan kauppaan. Kiitoksia.